puullahan tätä maailmaa yritetään pelastaa tällä hetkellä. Että sehän on mitä enemmän meillä kasvaa puuta ja mitä enemmän me varastoidaan puuta, niin sillä pelastetaan tämä maailma. Mutta jos sitä nyt ajattelee aikaa ennen sitä, kun tätä ilmastokriisiä edeltäviä aikoja, niin se oli niin kuin ihmisen iho vähän luontainen juttu, että se on lämmin, se on kiva koskettaa ja tietysti se tuottaa lämpöä ja sen käyttöhän on niin kuin moninaista. Mä tapaan joskus sanoa, että mitä puusta ei saa, sitä ei tarvita. Kun se on ollut niin kuin mun osa elämää niin pienestä ja nuoresta, kun mä muistan, että mä oon jo kulkenut niin alkumetreillä metsissä ja touhannut puun kanssa kaikella mahdollisella tavalla. Ja tietysti elämässäni oli paljon sellaisia vaiheita, että piti tehdä sitä ansaintaa jo puusta ja kyllä mä alta 10 vanhana tein jo kaikenlaisia puuesineitä myyntiin. Esimerkiksi katkoon isäntien männynlatvoja, tein niistä puuron keittämisvälineitä ja saunavihtoja ja kaikkea semmoista. Että mulla se on ollut aina niin kuin liittynyt siihen tekemiseen. Alvar Aaltohan oli mun ensimmäinen asiakas vuonna 1967, kun perustin puusepänverstaan ja mä ajauduin jo sitten tämmöiseen kummalliseen merkilliseen suhteeseen siihen. Mä sain 7 vuotta tehdä niitä Aallon juttuja Seinäjoen kulttuurikeskuksessa. Sitten tuli Kai Frank, joka tuli sitten siihen mun elämääni mukaan ja se oli taas mielenkiintoinen aika. Ja Kailla oli aina sellainen periaate, että älä ota kynää käteen, jos ei sulla ole yhtään ajatusta päässä. Että ei se synnytä yhtään mitään. Ja häneltä niin kuin oppi sitten taas kuitenkin semmoisen niin kuin tietyn sielukkuuden siihen esinemaailmaan. No näitä on lukemattomia juttuja tässä meidän yritysmaailmassa. Että merkittävä asia oli Fiskassin tulon kannalta se, että ensimmäinen asiakas oli Stephen Hall, jonka käynnisti sitten mulla merkittävän tuotesarjan. Hän ilmoitti minulle, että suunnittele tuoli, jota ei ole suunniteltu, tai tee tuoli, jota ei ole suunniteltu. Ja sitten tuli tietysti, saatiin iso tilaus ja niin edelleen. Totta kai niin mä katson aika pitkälle myös perinteiseen, koska sieltä on lähtenyt matkaan, niin hyvin paljon rakennetaan vielä semmoisia 1200-luvulta tehtyjä tuoliratkaisuja ja niitäkin liitoksia tehdään, mutta siinä mielessä mä oon aina halunnut olla kuitenkin jonkunlainen ropellipää ja kehittänyt niin kuin näitä omia liitoksia ja esimerkiksi meidän huonekalumallisto niin perustuu aika pitkälle siihen, että meillä on näitä omia liitosratkaisuja, että niistä se on niin kuin kokonainen oma laji, mutta mun niin kuin suunnittelu etenee sitten useimmiten niin kuin siitä, että mä mietin rakennetta ja sitten tietysti materiaalia ja kolmantena tulee vasta muoto. Ja mä etenen nimenomaan sen rakenteen materiaalin kautta muotoon, niin se synnyttää niin kuin tasapainoisemman ratkaisun. Se on hyvin mielenkiintoista ja haastavaa tehdä tuotteita, jos ei käytetä liimaa. Että se on semmoisiakin tuotteita on tuonne maailmalle lähtenyt ja ne on sitten semmoisia konstituotteita ja yksilöllisiä. En edusta mitään sarjallista juttua, mutta niitäkin on kiva askarrella näitä tämmöisiä nyrkeiksi kutsuttuja liitosratkaisuja, jossa sitten puu risteilee joka puolella. Ja tietysti se rassaa hirveästi päätä, se pitää mun pään virkeänä, että mulla on niin kuin monimutkaista ajateltavaa. Kaikessa suunnittelussa niin mä käytän matematiikkaa. Kun mä tykkään matematiikasta, niin moni asia niin kuin etenee matematiikan kautta ja teen niin kuin matemaattisia rakenteellisia laskelmia myös. Sä voit tehdä vaikka kuinka suuren pallonrakenteen puusta, jotka muodostuu kolmiosta ja se perustuu täysin matematiikkaan. Se rasittaa jokaista liitosta yhtä paljon, ei siellä alhaalla, siellä ylhäällä ja niin edelleen. Että tämmöisiä ratkaisuja niin kuin mua kiehtoo hirveästi se matematiikan kautta tulevat ratkaisut muotokielessä. Ja se matematiikka synnyttää yllättäen semmoista niin kuin tasapainosta muotokieltä.
koko ajan niin kuin opit jotakin niiden omasta muotokielestä. Ja ehkä kuitenkin paras oppi, jos palaa niin kuin alkumetreille, niin on työskennellä noiden oppilaiden kanssa. Et tällä mäellä järjestettiin yli 17 vuotta arkkitehtiopiskelijoiden kevätrieha aina tai viikon kevät workshoppi. Niitä oli ympäri maailman, useimmiten oli 6-7 kansallisuutta yhdessä työryhmässä. Siinä oli kova tunku, 12 aina otettiin sinne ja sieltä tuli sitten jotenkin niin hulluja ajatuksia joskus, että se ruokkii taas mun omaa niin kuin ajatusmaailmaa, että nuorilta oppii myös niin kuin omalla tavallansa ja rupeat ratkomaan niin kuin niiden kanssa ongelmia, niin se on tämmöiselle vanhalle kävylle hirveän tärkeä työskennellä myös opiskelijoiden kanssa. Siitä hyvästä, kun täytin 75, niin lapset osti mulle semmoisen anorakin, joka on käpyjä täynnä.